Aha, sit mennään Taimlaan ihan alkuun. Ai ai. Nyt on kyllähän lämpöistä vettä jo. Nalle karhu. Joo. Valot vähän välkkyy. No hyi helvetti, toi on kuumottava. No toi on kuumottava. Kellään se on tommosia leluja, ihan senkin takia, että ne on vaan vitun kuumottavia. Lopeta heti! Häiskä. Oho, nyt onkin talvi. Poroja menee siellä kivasti. No tervepä terve. Hey honey, you can't spend the whole day looking out the window. No, miksei? Jos niinku tikkailee. Ei tuo äitikään joka tätä minulta kun seuraa meitä ja kertoo meille, että me ei tehdä mitään. No, eiks me voida pelata Pokemonia? Tai Nutslockea vähän? Kaivetaan ku Gameboy jostain. Tää tiedä mikä käsikonsolimalli tällä hetkellä täällä on olemassa, joku on missä aika futuristin meininki on. Ah, telkkaria. No niin. Ei katsotakaan. No tehdään sitä muuta. Okei, no takkaan ei voida mennä. Sinänsä harmi. Sun vähän laittaa tulille. Totta noin. Oisko täällä tota niin... Appelsin... piparia, hei! Joo! No ei se meinaa, ettei voi saada piparia. Ei pidä paikkansa. Ei just pipari täältä kokonaan. No joo, no ei sitten. Just niin. Antaa olla sit. Mennään pihalle ilman ulkovaatteet. Tuolla kovii. Just sanoit, että pitää tehdä jotain. Vittu, avasin muuten vaan oven. Kattele vähän. On muuten tyhmä kahva. Tuolla heti neljämuotoista on typeri. Istutaan sit vähän aikaa tässäkin. Onks tossa lumihiutale vaan muuten vaan tommonen jättimäen, ei kun on noit koristeet. Siellä on tommonen siisti valoporo. Malporo. Joo, semmosta. Mitäs täällä on? Onks tää vessa? Tai varasto? Tai... Okei. Okay. Eiks tää et tiedä ite mitä tää omassa talossa on? Katso tolle ihan paniikista. Siellä on jotain pelottavaa. Nyt hei, kengät alkaa. No ei. Nyt ylös. Yläkertaan. No mitä? Mene nyt. Eiks me voida mennä? No joo, sitä minäkin. Okei, sniikataan yläkertaan. Mitäs täältä löytyy? Mikäs tässä on? Jaa, toi on tolppaa edessä, että en mä ois nähnyt. Joku koristehän siinäkin oli vissiin. No nyt ollaan kylppärissä. Olisiko täällä Old Spicy? Mitä mä oikein tehdään? Sekoillaan. Hyi, mitä vittua siellä? Joo. Meidän sekoilemme sitä lyhyeksi. Onneksi kumpikaan vanhemmista ei reagoinut millään tavalla, että yhtäkkiä hiipan alkaa kirkumaan tää ylhää. Fuck the police. Missähän tän isäs on? Onko se tyyli jossain? Työhommis. Raskaa työraataja. Elämän koulu. Onks meillä joku supervanha radio? No on. Mitä me piirretään? Ympyrä. Aha. Sitä alettiin piirtämään ihan... Ihan niinku urakalla. No mikä toi on toi? Joku hito metroidi. No onpas mielenkiintoista. Istutaan tähän, piirretään superintensiivisesti joku 15 sekuntia sitten. Se on valmis, ja sit mennään sängylle makaamaan Nallen kanssa. Tai mikä vittu toi on? Joku pupu. Ei kyllä toi niin ruma toi pupu, että toi jää tohon noin. Dekapitoidaan se joskus myöhemmin. Antaa se olla nyt siinä. Lepää rauhassa. Rip pupu. Ja jupi. Jupi pupu. Jupi pupu, saatana. Noniin, sieltä. Alaluukussa on jotain. Tai laatikossa.
Tai ei ollutkaan. Se onkin vaan kaksi Barbie, jotka keulii. No heipä hei. Pfff. On selvä, sit mentiin. Onks teillä ikää mennä autolla? Sinne vaan. Tai siis mikä vittu on sitä, niinku oli taksi tai jotain. Ei teillä oo niinku mitään kuskia tai mitään. No joo, kai tälläkin mennä. Hyttö kuoli muuten pitkä matka, huhhuh. Ei ois jaksanut mennä kävelle. Ihan turbo jäätävä. Noin. Joo, erittäin hieno. Ei oo seiniä eikä kattoja. Mitä vittua. Opetettu ihan oikeet juttuja lapsille. Joo, mun mies antoi mulle talon synttärilahjaksi. Mitä vittua. Mikä tää näiden kasvatus on? No mitä helvettiä. Morjesta päivä. Musta naamio tulee sieltä. Jaha, Aideni haluu mukaan. No, ei sit vissii. Ne kuoli sinne ja musta naamio tuli pilaamaan meidän leikkihetken. Sitten takaisin. Ei, mitä hittoa. Takaisin ylös. Täällä on vielä jotain. Onks me jotain juoksunappulaa? No, meillä onkin helta käsinappula. No, mitä pitää tehdä? Mitä vittua sä teet, jolla on moottoriöljyä? Eikä mennään, kun katsoo, mitä täällä on. Tai no joo, ehkä me mennään sinne varastoon. Tai mikä helvetin autotalli. Se on varmaan se pelottava musta huone, mihin ei äsken uskallettu mennä. Tök, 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 tök. Kimpuillaan vähän, mennä tänne. Noni. Mitä on tyhmät pinkit kengät. Noin. Onko täällä autotalli? Voisin veikata, että on. Joo, no nyt tänne uskaltaa näköjään mennä. Noni. Valot päälle. No onpas muuten huono valo. Mis kuka tekee näin pelottavan huoneen? Ihan saatana kuumottava. On täällä näkää joku autokin. Missä se öljy on? Ja vittu tää on. Kuka tällaisen paikan oikein tekee? Sairasta. No onks tossa öljyä? Aha, jo turbo oliiviöljy tönnikkä. Saammeko poistua täältä? Mitä? Nyt on kuokulot, menee ihan vituiksi. Nyt jos valot sammuu, niin menee hermot. Jotain mukavia ääniä ainakin kuuluu. Joo. Ei kato ovimekkiä. Hitto, miten kuumatta auto tälle. No niin, tässä on 500 litraa öljyä, mitä sä meinaat tehdä? Jotain puuhastelua isän kanssa vai? No, ole hyvä vaan. Kitti kun revitse mun kädestä. Mitäs sitten tehdään? Pää, siinä on jotain. Käydäs vielä siellä yhdessä huoneessa. No mitä nyt hei? No vittu, mitä ihmettä? Just olit sieltä, miksi sä avasit oven? No, mitään helvettiä. Nyt sit on nyt mene pihalle. No, ihan. Ei, en mä noita halua. No, ilmeisesti me halutaan ne. Mennäs me tästä vaan takapihalta. No, ilmeisesti tästä. No, pihalle. No, mitä vittua? Ajaa ilmeisesti pelkästään takapihaa saa leikkiä. En oo tämmösiä sääntöjä kuullut. Okei. Äiti, mitä helvettiä. Mennään takapihalle leikkimään. Ei tuu pihalle, olisi ollut paljon hauskempaa. Mennään sit sinne. No niin. Ovi auki. Mennään meneen. Hei hei. Hitto mitä jäätävä meininki. Nimenomaan. Miksi voi olla ihan kännis? Ainakin näyttää siltä. Futis.
No mitä hittoa, tää muuten varmaan menee mädäksi ensi kesään. Tai se näyttää kyllä sellaiselta. Ei tommosia saa jättää pihalle. Hei, keinotaan. Tässä on niinku ollut joskus kaksi keinoa. Perse jäätyy... Noin! No, mikäpä jotte? Jeeeee! Otetaan sitä vauhtia. No. No, nimenomaan varsinkin tuolla asenteella, mikä ei oo kiva. Mennään sitten tekemään jotain muuta. Siellä on pallo vielä. Noin, pyöritellään vähän. Okei, okay, jotkut leikkii siellä. Katsotaan, mikä on homman nimi, jos me tästä mitään nähdään. No nyt tää on kyllä vähän pelottavaa. Pojat siellä hakkaa toisiaan. Sieltä tulee joku finisheri saman tien. Aijaa. Okka. Ei jaksa. Ei tiedä, saa ikinä tietää, se kattoo vaan tuolta ikkunasta. No nimenomaan hajotit meidän aina, mitä helvettiä. Ei. Vaan noin. Miksi me saadaan leikkiä muiden kanssa, mikä tää piha on? Joo. Mitä? Meinaat sä heittää kriim? Joo. Että tuota... Ketäs täällä on tarjolla? Tonne noin! Uusi pallo. Nyt tähän, tää kaveri ottaa osumaa. Oi hitto, melkein osu päähän. Noni. Et osu! Et osu! Noin! Sieltä uusi pallukka vielä. Ja saman tien quickscope! Onks se vielä? Se meni joku heppu. Tätä. Et maahan mulla mitään! Ai ai hedukka. Heitäänkö uudestaan? No, mikä on huijaamista? No oi saatana. Ensimmäisen kerran minun osuttiin. Ja se oli vasta kutskenessä. Mitäs nyt tapahtuu? Nyt mentiin vähän liian lähdellä kameraa. Kameran mies hengailee tuo. No vaikka sinne. Ja mitä vittua te nyt teette? No heitto mikä idiootti. Judy, tutko leikkimään? Tungen lunta ihan vitusti naamaa. No niin, nyt vittu kuristetaan sinut. Ei kannata alkaa leikkiä meidänkaan. Saatana. Se on ihan varma. Noni. Sen sit saa, kun rupeet sit to... tunkee lunta meidän naamariin. Painu helvetti. No, kumpa oiskin niin. Tää on just tämmöstä. Lapset on ihan satana törkeet. Juu juu. Heippa. Täälläkin se näkee meidän isä, tai joku muuten vaan vittuilee. No huudatko vielä vähän? No heitin lumipallon päähän. Tää on just paras tapa kasvattaa lapsi. Huudetaan vaan ihan täysin, ja hakataan ne. Juu, tämä toimii. Erittäin 5/5. No kai mä nyt saan ainakaan vaihtaa vaatteet. No huuda vielä vähän. Koplennät säkin tosta ikkunasta läpi. Okei, mä en tiedä näkään ulkovaatteet päällä. Hitto on kyllä nihkeät vanhemmat. Huhhuh. No hitto on herkku sydän taas, joo. Sit huudetaan vähän sen ja... hakataan taas ja... joulukuusi niskaan sieltä. Mukavasti. No, sinne meni valot ja...
No joo. Niin sieltä tuli... Joo, ei me nähdäkään kuin peili, yks semmoinen. Nonniin. Ei ole mitään mysteriitä. Sitten mennään aamulla katsomaan, niin vähän saatana mua perillä jotenkin tuohon. Aha, sinne meni. Okka, just parasta. Ja sitten toimintaa. Valot päälle. Älähän nyt viitti. Mitäs tää puhutaan? Seen what you can do, right? Susan, that's not a girl. That's Susan, that's a monster. No, mitä helvettiä nyt, hei? Sun lapsi. The things that are happening around her, they're not normal and they're getting stronger for the love of God. Susan, what's to stop her from turning on us? Oh, don't be ridiculous. Susan, mitä tää oikein hölmöilet? We have no idea what it's capable of. We have a demon living with us right under our own roof. Joo, just niin. Se on paras tapa puhua omasta lapsesta. Juu, että tuota. We agreed to look after a little girl, Susan, but not this. Not this. Mitä te oikein teette jotain tyhmiä sopimuksia? Voinko me tehdä jotain damagea? No okei, no te olette tosi kivoja. Lähdetään sit vähän seikkailemaan. Pohjataan mua alle kylkeen. Toi on just paras sängys tää. Eipä oikein nukuta. Pyöritään se ihan täysin. Just parasta. Noni, nyt nukkumaan. Noin. Ja nyt Aiden tulee ja heittää tän sängyn tonne takapihalle. Sit isä tulee voittaa, että nyt saa mennä pihalle. Nyt jaha. No valo. Oho, se toimi näköjään. Mä katsoin kanssa, ei toimi. Ovi on auki, monsterit voi tulla sieltä. No mitä varten tuo Aiden on nyt peloissa? Okei. Saanko tän heittää pois? Ei, en mä halua halaa sitä, se on ihan hirveä. Nyt lopetetaan se. Siis niinku oikeesti lopetetaan toi pupu. Päin. No joo, selvä. Sit lähti taas. Eiks ton lelu nyt voi sitä roskia jo? No niinpä tietenkin. Ovi paskaks. Tääkin on just itse tommosii ton varjomonstereet hyökkää sen kimppuun ja... sit ne ei näy enää silloin kun... Kun nää tulee tänne, sit toi isän tulee, ei mitä vittua nyt, hei mitä täällä oikein tapahtuu. Ihan turvapaineessa.